että kuitenkin, ja isä on ajanut radan puolella ja rallin puolella, ja nyt sitten 17-vuotias Justus Räikkönen lähtö lavalle. Ja Justus Räikkösestähän tuli viime syksynä kaikkien aikojen nuorin Suomen MM-rallin, Jyväskylän rallin ajanut kuljettaja, ja nyt Räikkönen valmiina tämän päivän kilpailuun. Justus Räikkönen, uusi kausi käynnistymässä. Minkälaisilla mietteillä? Ihan hyvillä fiiliksillä. Pikkusen kysymysmerkki, että minkälainen vauhti tulee olemaan luokassa nyt, kun on uusi luokka ja uusi auto. Mutta lähdetään nyt ajaa semmoista omaa ajoa ja katsotaan mihin riittää. Ja testiä on joku verran alla? Testi on ihan hyvin alla ja lähtökohdat on ihan hyvät, mutta en ota mitään paineita mistään sijoituksesta. Selvä. Ei muuta kuin onnea kilpailuun, näin toteaa Justus Räikkönen. 17-vuotias nuori rallikuljettajamme, vakio 1600 Ford Fiesta ja SM5 vaihtuu siis SM4 ja perässä matkaan